Moi, tervetuloa tähän haastatteluun. Sä oot, onneksi olkoon Emma-ehdokkuudesta. Sä oot julkaissut tänä vuonna vasta sun ekat biisit. Miltä tuntuu nyt saada heti Emma-ehdokkuus? Ihan sairasta. Nimittäin, niin kuin sanoitkin, puoli vuotta sitten mä vasta julkisin mun eka biisi. Ja se oli niin kuin mun eka projekti koskaan. Eli tosiaan aloitin niin kuin musiikiteon vasta puoli vuotta sitten ja heti täällä. That's crazy. Se on hienoa, joo. Sulla on lukio kesken vissiin vielä. Mitä sulla on jatko-opiskelusuunnitelmia? Onko sulla tällä hetkellä mitään? Tällä hetkellä mulla on mielessä ainakin pitää välivuoden ja katsoa ehkä panostaa musiikkiin kunnolla ja katsoa, miten menee musiikin kanssa. Mutta sitten sen jälkeen mä kyllä kelasin ihan varmaan yliopistoon. Meillä olisi sitten vielä tällainen vedä hatusta kysymys. Ne on kerätty ja siellä on sekaisin, että jos sä katot ja vastaat siihen sitten. Let's go. Mitä toivot joululahjaksi? Mitä mä toivon joululahjaksi? Mä toivon rakkautta ja aitoutta mun frendeiltä. Se on periaatteessa ainoa asia, mitä mä tarviin. Mä en niin kuin halua välttämättä mitään materiaa, vaan niin kuin just haluan läheistä osoittaa rakkautta ja sitä.